Joo, nyt täytyy ihan sanoa, että 3 kertaa on kuunnellut ton kyseisen Wormwood-levyn ja arkkivet. Ja minä lueskelen tässä saksalaisten arvostelut ja sitten itse sanon levystä, että hyvin harkitussa albumin kansissa on jotain luontaisesti tyydyttävää, mikä kertoo heti, mitä olet tekemässä. Ja juuri näin. Arkkivet-taideteos erottuu välittömästi säteilevä, hillitty, synkkä ja erittäin epätavallinen metallikentällä, mutta tämä on niin sopivaa, koska se kuvaa pohjimmiltaan Wormwoodia itseään. Tämä maanalaisen ruotsalainen bändi on kehittänyt enemmän post-black-suuntaan vuosien varrella, eikä tämän uusin julkaisu ole poikkeus. Arkkivet ei ole mitään, ellei monien vaikutteiden huolellinen yhdistäminen, jolloin tuloksena on kauniisti muotoiltu albumi, jota on ilo kuunnella alusta loppuun. Albumi on nimi ruotsalainen, jonka nimi on ruotsalainen Arkive, käynnistyy suoraan saman nimiseen ensimmäiseen kappaleeseen. Audio epätoivoinen, dystooppinen, epätoivoinen. Musiikkivideoloitaman rakentuu löysästi romaanin arkisto. Mikael Sundberg ja Maalit olemme viime aikoina kohdanneet, vaikka on kehrätty hieman pidemmälle. Tässä nähdään perhe, joka kamppailee selviytyäkseen pandemian jälkeisen ruotsalaisen kansakunnan romahtamisesta ennen kuin lopulta antautui väistämättömälle. Tähän verrattuna Overgrowth vaikuttaa melkein positiiviselta ja pirteältä, vaikka se jatkaa lyyristä teemaa siitä, kuinka ihmiskunta tuhoaa paitsi maata myös itseään. Häikäisevä kauneus laskee tempoa hieman seuraavassa biisossa hienovaraisesti monimutkaisen viigurinaisen äänimaiseman, joka laskee ja virtaa hohtaa toivottomuuden ja nousevan suuruuden välille. Sitä vastoin My Northern Heart saa enemmän folkkitunnelmaa, antaa siivet kappaleen laajalle, rajoittamattomalle tunnelmalle. Wormwood ei vähättele käyttämästä pehmeämpiä osioita, joiden kappaleissa on hyperemotionaalisuutta parantamisen, jolloin yksinäisyyden ja melankolisen kaltaisten tunnelmat kukoistavat musiikistaan eten kappaleissa Emst Hanten ja End of the Message. Tämä johtaa epäilemättä joihinkin hylkäämään Arkkivet käsistä, samoin kuin koko albumin piiloitetut rock-elementit. Esimerkiksi avaaminen The Slow and the Down on puhdas taideteos, jossa on häikäisevä kitaraosa, joka ei olisi ollut paikallaan Pink Floyd-albumilla. Kuitenkin juuri tämä elementit tekevät Arkkivesta niin epätavallisen ja mielenkiintoisen kuin se vain lopuksi on lopuksi. Meillä on ironinen otsikko The Gently Touch the Humanity, jossa viimeinen hurja laulu vie meidät pyörimään kuiluun ja saa meidät ihmettelemään, mihin viimeiset 45 minuuttia menivät. On kulunut reilu vuosi siitä, kun olen antanut albumille täydet pisteet, mutta sitten taas Arkkivet on poikkeuksellinen levy, mikä todella erottuu ja kuinka monipuolisesti kerrolliksiset kappalet jokainen kuuntelu paljastaa toisen näkökulman. Vaikka inhoa vertailua bändien välillä ei ole voinut ollut ajattelematta Primordialia kuunnellessaan Arkkivettia. Ei siksi, että bändit olisivat tyylillisesti samanlaisia soitannassa musiikin suhteen, vaan koska molemmat käyttävät musiikissaan ilmaantakseen kriittisiä mielipiteitä sekä menneisyydestä että tulevaisuudesta. Molemmat tekevät sen tavalla, joka on pelottomasti heidän oma ja kaivertaa omaa markkinarakonsa täysin rajoittamattomalle black metal-lajiin hyvin määriteltyillä rajoja. Mutta älä kuuntele minua. Katso tämä kova, silti säteilevä albumi itsellesi, Arkkivet, tällä hetkellä ennakkotilautettavassa Wormwoodin kautta yhtyeen Bandcamp-sivulta. No, kyllä, erittäin, täytyy todeta, että jumalauta, minä tuossa kuunnellut tämän 3 kertaa ja enpä ihmettele, että miksi tämä bändi niin roikkuu tällä hetkellä Ruotsin albumilistan ykkösellä. En ihmettele yhtään. Tämmöisellä paahtamisella melodista black metallia ja kaikkea muuta siihen lisättävä ja pieniä koukkuja, niin jumalauta, nämä Wormwoodin, tämä levy on, viimeistä tällä levyllä Wormwood on tullut niin kuin meikäläisellekin, että jumalauta, että tykkään. Sitten Arkive on ihan helvetin hyvä aloitusbiisi, ja sitten se Overgrowth on semmoista melodillista black metallia. Voisi vähän verrata esimerkiksi, niin kuin Primordialiasta tuo puhuu tuossa
arvostelussa, mutta sanoisin, että Dimmun Borgirikki on esimerkiksi End of Messagessa on vähän samanlaisia viitteitä kuin melodellisessa black metallissa. Mutta My Northern Heart on aivan uskomattoman hyvä biisi. Ja sitten se Emsan Heetten, siinä on varmaan jollain tavalla puhuttaan koronasta, koronan pandemiasta, että miten se on Ruotsiin vaikuttanut ja miten ihmisiin vaikuttanut. The Slow and Down Drone on ihan Jeesus hyvä biisi. Ja viimeinen The Gentle Touch, The Humanity on loppuunsa tämä levy on ihan täyttä kultaa. Mutta täytyy sanoa, että niin, tämä minun video saattaa olla aika pimeä minua enää, kun minulla on vähän palot nyt tässä näin myöhällä. Töistä on tulossa, niin tullut, niin en kehtoa tuota valoja polttaa. Niin, mutta siis sanoisin, että tämä Wormwood Archivet levylle, niin 4/5. Kyllä tämä on tämän vuoden aivan suverenisesti paras melodillinen black metalli. Onhan noita tullut tämän vuoden aikana aika paljon kuunneltu ja paneudettu, mutta ehkä se nyt on tässä, kun minä olen kuunnellut tämän 3 kertaa, niin se avautui niin kuin täysin. Voisin kyllä kuunnella vielä 4. Ei, siis minä en yleensä kuuntele kuin kerran, ja jos se ei ole hyvä, niin minä sitten totean, että no joo, se ei sitten toimi. Kuuntelen ja sitten arvostelen, että joo, mutta Jeesus, jumalauta, jos levy on hyvä, niin silloin se kuunnellaan. Ja tämä on hyvä. Ruotsalaiset melodilliset black metal-levyistä, niin ihan kirkkaasti tämän vuoden paras melodillinen black metal-levy. En jaksa enempää hehkuttaa, mutta näin se on. Huomenna, huomenna katsotaan sitten, että mitä huomenna olisi. Huomenna voisi tietysti olla Duskmoor, se on kyllä vähän vanhempi levy, tai ei se nyt vanhempi levy ole, mutta Duskmoor voisi kuunnella ja arvostella. Näistä tullaan aina niin helkutin lyhyviä, ja varmaan yksi kollega, joka tekee näitä, niin sanoi, että miksi minä en kerro niin kuin bändistä, bändin jäsenistä, että minä vaan kerron tälle. No, minä olen itse asiassa aivan pelkkä tämmöinen taateen tällä tavallinen jätkä, joka ei niin kuin musiikillisesti nyt paljon niin kuin musiikkiteorioista älly, enkä sitten niin kuin bändiä niin paljon, että niinku niitä bändi, ketkä soittaa missäkin. Tääkin on muuten Wormwoodin levyistä, niin varmaan, onko tää 3. niiltä? Niiltä ilmestyi 2019 muistaakseni edellinen, jossa oli ihan helvetin hyviä biisiä siinäkin, mutta kyllä tämä on niinku aivan uskomattoman hyvä. Mutta joo, nyt tämä tuli tälleen, että minä vähän niinku saksalaiselta kollegalta niin vähän kopioin tuosta, niin luvin, että miten hän on sen. Ja ihan se, siis se on antanut tästä kaikki. Se on antanut niinku tästä laulun kirjoittamisesta 10, musiikkitaidosta 10, muistettavuudesta ja tuotannosta kaikista 10. Tämä on täydellinen levy hänen mielestään. Mutta joo, ottakaa kuunteluun ehdottomasti. Ja nämä videot ei ole yleensä näin pimmeitä kuin nyt on ollut. Mutta siis näihin kuvien, näihin tunnelmiin se on moro.